On vanhempiensa luona käymässä. Mä itse poimittu. Äiti poimi kaverin puutarhasta. Antoni Faija ei ollut kovin innoissaan poikansa lajivalinnasta. Armeijan jälkeen lajivalinta oli yhtäkkiä semmoinen, mistä mä koskaan ei itse tykännyt. Eli nyrkkeily, paini. Hän oli jo aikuinen mies ja mä en voinut siihen enää sekaantua. Ja mulla oli pakko vain hyväksyä se. Mitäs illalla tänne? En mä tiedä, katsotaan. Pitääkö noista reemeistä selviä. Katsoo sitten mitä väsynyt, että jaksaaks vielä tehdä. Isä on kova urheilumies, ollut kansallisen tason huippu ja melojana. Ja isä on aina kannustanut urheilemaan kovasti. Palkintona oli yleensä muutama markka sitten vedetyistä leuoista tai juostusta lenkistä. Ja kun siirryin tuohon vapauttelupuolelle, niin se oli isäukolle aika hankala paikka aluksi, että se ei meinannut sulattaa sitä millään, että mä valitsen ainakin ulospäin niin vaarallisen näköisen lajin. Kyllä se tuki ja kannustus, niin kyllä se on aina pysynyt siellä mukana siitä huolimatta, vaikka ymmärrys on ollut kateissa jossain vaiheessa, että miksi hemmetissä se tuommoista meidät tekee. Nyt kun hän on osoittanut, että tämä laji on tuonut hänelle elämyksiä ja mä huomaan, että hän viihtyi siinä kuitenkin sen lajin parissa. Eli voin sanoa, että mä olen hyväksynyt sen nyt. Ei vielä kokonaan, mutta seuraan ja yritän kannustaa tietenkin. Faija on käynyt muutaman matsin katsomassa ja silloinkin tihrustanut sormien välistä. Että äiti ei ole katsomaan uskaltautunut ollenkaan. Että on se salaa käynyt videoita katselemaan sitten netistä. Ja milloinkin on täällä ollut hiljaista, kun te lähditte Markin kanssa? Mun vanha huone on muutettu sun kuntosaliksi. Toivoisin pojalle vain jaksamista, terveyttä ja että hän pärjäisi. Vierailun jälkeen on aika palata salille ja kokeilla, miten treenaaminen kipeän kyljen kanssa onnistuu.